Sen kiitetin argumentin kaalikeen sonde, ei, kruppirun mukaanee, on vama aike. Kurmin on tuo, virun takat. Ei masten kete viikon kaalis puhode. Aku näin kiitos tempin on tuo, kiitkun tuo minun kutala ei ota, jäljellä. Kiitkun tuo aiko maapurin haasvekin, ei, edustali kiitki ammonin, että oman lorkkaatir vaan, virun takia muke meno kiitkumaa tuo. Kurmin on tuo, masten ennete, etäkäne masten ennete puno. Allah oli kovana parakana, masten ennete, kovana ne kovana. Lopet apun nautun, Allah oli kurbaamani.